Niin, terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loksin ja tervetuloa uuden video pariin. Nyt kun mä tein sen viime viikolla, että mitä mä tilaan ensi viikolla maanantaina, tällä viikolla maanantaina kukokulmassa, nyt on vuorossa se testi. Mä tilasin, oi, pita ranskalaisilla. Nyt on testi. Makutestissä video. Joo. Ihan hyvää. 4/5. Onko hyvä? 4/5. 4/5? Juu. Noin, sottaista ruokaa.
kaikki puolessa on pöydällä tai lattialla. Muun ei ole hyvä. Joo, ihan hyvä hampurilainen, mutta vähän suttainen hampurilainen sellainen. 4/5 hampurilainen, tai mitä? Juu. Kyllä, se on moro.